Moikkaan kaikille oikein hyvää maanantai-aamua. Kello on noin 6:15 ja mä en ihan hirveesti nauti tähän aikaan hereillä olemisesta, mutta mun pitää lähteä takas Lahteen ja tän aamun bussit oli halpoja. Olen saapunut Tampereen, mulla on tää vähän vajaa tunnin vaihto. Mä tulin Koskariin pyörimään, että jonkun paikallista olisin käynyt kahvilla. Mä koitan olla eksymättä tällä kertaa. Se on aivan helvetin puuduksissa, mutta ainakin mä oon Lahdessa. Nyt mä suuntaan Trioon ja mä käyn Stadiumilla nopea ostaa itselle uudet salihanskat, koska mä en mun vanhoista pareista hukannut sen toisen. No niin, nyt on käyty keskustassa ja löydetty uudet salihanskat. Nyt mä käyn pyörähtäen kotona, mä vaihdan vaan tän rinkan mun treenikassia lähen salille. Mä en oikeesti tiedä, minkä takia mulla on aina pakottava tarve niin punkea nää päivä, kun mä tuun porukalta takas Lahteen, niin täyteen ohjelmaa. Sillä mä saan oikeesti liitää paikasta A paikkaan B ja sitten siihen paikkaan C. No. Pistäkö siipeni maata. Nyt on päivän treenit vedetty nyt vauhdia keskustaan ja ruokakauppaan. Nyt ollaan selitty kaupan kautta himaan ja mun kiire sen kun jatkuu. Siis mulla alkaa tänään valmennuskurssi insinöörin pääsykokeita varten tuossa ammattikorkealla. Se on siis avoimen ammattikorkean kurssi. Ja kello on 2:30 ja se alkaa 16:30. Ja mun pitäis vielä käydä suihkussa ja syödä ja ihmisöityä. Joten tässä on vähän hoppu, joten mä hörpin tämän mun palkkarin nopeasti loppuun ja menen suihkuun. Tosi fit life syöt pizzaa salin jälkeen, mutta mä en oikeesti ehtinyt tekemään yhtään mitään muuta. Jotenkin ihmeen kummassa mä ehdin ihmisöitymään ajoissa ja lähteä ajoissa. Ja nyt mä vaellaan kohti ammattikorkeakoulua. Ensimmäinen avoimen ammattikorkean matikkasessio takana ja mun aivot on oikeesti aivan solmussa. Nyt mä vaellaan kohti Amarilla, moikkaan paria mun kaveria. Ei ole kyllä varma, että kuinka kauan mä itse oon siellä, tuskin hirveän kauan, koska mä oon väsyttää jo nytten suhteellisen paljon. Mun tosiaan piti käydä vaan nopeasti moikkaa paria kaveria Amarillassa, mutta kuinka sitten kävikään? Kello on siis tosiaan jo 9:30, joten vähän tosiaan venähti. Ja tänään on aika kiittää, että katsoitte tämän videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti, moikka! Mulla alkaa tänään ammattikorkeakoulu. Mitä tapahtuu?